onko tämä? Tämä taitaa ehkä olla poika. Kun ei sitä oikein tiedä. Mutta sä oot kyllä niin kauniisti sinut, mä ottaisin. Täällä kaikki leikkii niin noilla palloilla. Niillä on vielä niin siniset. Tämäkö tykkää täällä ihan vaan huvikseenkin vaan Tämä olla tuolla? pysyy sylissä tämä musta aika. Täällä on teille mamma. Hei. Tää on heti hirviä huutaa, jos tällä ei ole jalkoja alla mitään. No, kauhea räpiköinti. Tää on poika kyllä. Tuo harmaa valkoinen. Se on poitsu. Kumpi sinä olet? Joo. En mä tiedä, miten mä en näistä tiedä. Muistako noista kahdesta mä tiedän? Miten silloin sä näit viimeksi niistä niin heti? Niin, 4 päivän ikäisenä silloin sissistä, että miten ne oli niin selvät jotenkin. Siksi mä pelejä, että onkohan mä sitten kaikki tyttöjä tehty niin. Mä ei mennyt muuta kuin se taikaukani. Mä olin, että ei, tämä kyllä tyttökin. Heti kun otin silmät, että tää ei oo kyllä tyttö. Haiseeko kamera joltakin? Onko kauniita? Nuo harmaavalkoinen ja tuo mustavalkoinen, ne on isoimmat kokoista. Tää on niinku tuo mustavalkoinen. Joo. Ei koo, se on aika iso. Mitä teet? Ja tämä oli kaikkein, mutta se on tuo, tekee tuo turkki, mutta se oli kaikkein. Nytkö kellahti? Tää on semmonen haaveilija. Sinä olet minä. Tää ei oo niin virtainen, tää on aina vähän semmonen haaveilija. Tuo valja on kyllä, tuo valkoinen on kyllä Joo, petonen. tuo on poika. Silloin Sillä mä on kyllä en selvä. usko, että se ei oo tuo tyttö, kun se on niin petonen. Ai tuo mustavalkoinen. Eikö tämä ole vala? Niin, mäpä katson. Onko mulla... Oho. Se on harmaavalkoinen on ihan varmasti kyllä poika ja tuo koko harmaa on tyttö. Tää on kyllä ihastunut meikäläisen nyt tää harmaa täällä. Se on joo. Se kävi jo tuossa mun housuillakin leikkimässä ja nyt se leikkii mun varpailla. Ehkä Ja... tää sitten on poika, kun tää on näin iso. Kauhea syömään, niin Se se on on varmaan niin niin vaan tota, pomma. niin Kato, niin. tuo on noin pieni. Hei, Se on tuo semmonen sirppi. äiti laittoi. Noin, se tuli äiti ja se antaa leipää. Voi kiitos. Mä laitoin kotona pöydälle, niin Sissi kuule meni heti ja hampaajalle siihen meidän. Onko aivan siniset silmät? Nehän Teillä ei näy muuttuu. tisukkoja ollenkaan. Oi! Tää on kyllä tyttö. Joo, sitä mä katsoin sen takia, mistä näkyy ne tissit. Tästä joo. Eikö näykin? Kun se on valkoinen tuo Ei maha. täällä oo kyllä. Oi. Täällä ei oo kyllä yhtään mitään. Sillä näkyy nuo tissit tuolla, niin se on tyttö. Sulla ei oo kyllä minkäänlaisia palloja. Ei, tyttö se on. Se on vähän isomman kokoinen. Kun vertaa tuohon. Nyt menee pullat. Voitko hyvä haittaa? Miten se? Noin sä äikyt hassukainen pikku. Jos menet taas sinne, niin mä suutun. Janssonin kiusauksen aamulla niin kävelin tuonne ja koko turkki oli. Ai kauhia, mikä kynnet. Ai senkin. Senkin kissa. Tämä syö vähän aikaa ja sitten se kävelee. Kyllä tää, onko tämä poika? Miten se näyttäisi eikä sillä olisi jotain? Mutta tuo on niin ihana tuo harmaa. Eikö? Te ootte molemmat kyllä. Niin nuo, mäkin haluaisin nuo ottaa, ne on niin ihan. Tuo toinen näyttää niin isommalta, kun se on tuommoinen perhana turkki. Ankara pölyhuiska. Mutta niin nätti. Se onkin kaikkein pöly. Ja se on varui. Tää on rohkea tää harmaa. Tuo säikkyy tuo mustalla omaa varjoaan. Äskenkin kauhean. Mikä se Kato, on? ne on koko ajan aivan. Nää sitten pelaa kaikki jalkapalloa jostain kumman syystä. Niin mä sanon, että
ylläri. Oi voi. No niin. Minkä sana on? Kyllä se on toi harmaa. Se täytyy olla, kun se meikäläiseen tykästy kans. Eli sinä. Se onko raha? No nytkö se kiinnostui satusta? Onko se on ihana?